Kaivelin kuulkaa pakkasesta paahtopaisti hirveän ja ajattelin, että mä teen routapaistin tästä, koska se on helppo ja sitten tästä tulee myös vähän leivänpäällistä, mutta voi syödä myös lisukkeiden kanssa. Mulla kuumenee uuni tuolla 100 asteeseen. Mä laitan tän uunivuokoon. Se saa olla useamman tunnin siellä ja sitten kun se on läpi sulaa tuolla uunissa, niin sitten mä laitan tähän mittarin ja lähden vähän vahtiin, että tulee oikean kypsynen. Sillä aikaa pystyy tekemään tuon mausteliemen, johon tämä paisti sitten menee maustumaan vuorokauden ajaksi ja sitten tää on valmis syötäväksi. Eli ei semmonen, että tehdäänpä illaksi paistia, mutta että jos vaikka viikonloppuna on tulossa kavereita illaistujaisiin, niin oikein hyvin passaa valmistella torstaina tämmönen jo tarjolle sitten. Mutta niinkin yksinkertaisuudessa, että laitetaan tää nyt tonne uuniin, otetaan tietenkin tää vakuumi pois tästä ympäriltä ja annetaan olla uunissa. Keitin odotellessa tässä tuon mausteliemen lihalle. Mulla on tässä 5% suolaliemi, eli litra vettä ja 50 grammaa suolaa. Sitten mä laitoin laakerilehtiä, timjamia, maustepippureita ja pari valkosipulin kynttä tähän. Ja sitten kun ton paisti on 60 asteen tienoilla, niin tää liemi laitetaan jäähtyneenä siihen paistin päälle. Paisti on nyt 60-asteinen ja teen tosiaan tuon liemen, niin mä laitan nyt tän tänne kattilaan, että mä saan sen peittimään tuohon liemeen. Ois voinut ehkä tehdä pikkusen enemmän tätä lientä, mutta kaadetaan tuo lämmin liemi sinne. Sitten meidän pitää saada tähän vielä vähän painoa, että saataisiin se tuonne. Tää kannattaa käydä kääntämässä jossakin vaiheessa, niin se sitten maustuu kunnolla. Nyt kun se on jäähtynyt, sitten kun se on jäähtynyt tämä liemi, niin sitten jääkaappiin ja se saa olla siellä vaikka pari vuorokauttakin. Meillä nyt tulee olemaan semmoinen 24 tuntia ja sitten tarjoillaan. Liha on ollut tuolla mausteliemessä nyt semmoinen 24 tuntia ja leikkuu tässä kesken. Liemeen suolapitoisuus oli siis se 5%, eli 50 grammaa suolaa per litra vettä. Sitten siellä oli noita mausteita, maustepippuria, timjamia, laakerilehtiä, valkosipulia ja mustapippuria. Ja tosiaan liha näyttää erittäin hyvältä. Tää kannattaa aina viipaloida oikein ohueksi ja tähän sopii vaikka salaattipuffaan tai ihan vaan vaikka kermanperunoiden kanssa ja tähän voi laittaa vaikka jonkun hyvän majoneesin kylkeen. Lämpötila tässä lihassa, tää onkin aika punakkaa, niin oli 60 kun otin poissa ja mä nostin tosiaan lämpimään liemeen tämän silloin. Eli se jatkoi vielä lihaa jonkun verran kypsymistä, mutta meillä tykätään lihasta niin, että se ei ole semmoista harmaa ruskeata kauttaaltaan. 65 astetta näyttää olevan monessa ohjeessa, mitä nettiä selailin, mutta 60 asteisena tulee myös tosi hyvä. Tästäpä sitä pääsee sitten syömään kohta tätä herkkua.